Moikka moi! Katsotaan muutamia ostoksia. Täällä on vähän sieltä sun täältä, mutta aloitetaan niistä viimeisimmistä, eli mitkä on ostanut tuossa viime viikon puolella. Carsonilla piipahdin ja sieltä ostin tämän Essensen Bloom Baby Bloom Healthy Glow Primer Oil. En tiedä, miten hyvin tämä toimii niin kuin primerina, vai onko tämä itselle enemmän sitten ehkä semmoinen niin kuin perus kasvoöljy. Itse en ole tätä siis vielä korkannut, kun vasta otin viime vuonna BoxyCharmista tulleen semmoisen Essence Primer jutun käyttöön, niin siinä kestää jonkun aikaa käyttää. Mutta se on kanssa melkeinpä aika samanlainen kuin tämäkin. Että on siis tämmöistä tosi niin kuin ihan vesimäistä koostumukseltaan. Mutta tätä löytyy nyt varmaankin suurimmassa osasta niistä liikkeistä, kuka Essenceä myy, niin siitä ykkösmetrin valikoimasta. Tai riippuu kauppakohtaa sitten, piilottaako ne niitä kokoelmia sitten muualle. Sitten on metsästänyt Lumenen Nordic Nude-sarjan tätä Natural Perfection CC-voidetta. Tämä on ilmeisesti loppumassa. Tätä en ole oikein verkkokaupoista löytänyt. Sokokselta yritin tilata, mutta se oli silloin loppu, joten sieltä en sitä saanut. Sitten Sittarilla en nähnyt. Sokoksen myymälässäkin oli loppu. Kiksistä oli myös loppunut. Niin nyt Carsonilta sitten tätä löysin. Ja tääkin oli siellä tarjouksessa vähän reilu 15 eurolla. Joten se kieli vähän jo siitä, että alkaa olla poistumassa. Omani on sävyssä Fair and Medium. Näitä ei olekaan kuin kaksi eri sävyä, ja toinen on sitten se tummempi versio. Ja tässä on siis semmoinen valkoinen koostumus, missä tuntuu sisällä semmoisia rakeita. Ja sitten kun sen levittää iholle, niin ne väripigmentit aukeaa, ja se luo sitten sen iholle sen sävyn. Olen tästä tykännyt, ei ole kovin peittävä. Mistä tykkään, vaikka tällä on niin kuin, nimeltähän tämä on CC-meikkivoide ja peittävyys on 2/5. Itse ehkä pitäisin korkeintaan yhden täpän meikkivoiteena, mutta on siis tosi kevyt. Harmi, jos lopettavat tämän. Olen itse nimittäin tutustunut tähän vasta viime vuoden puolella, kun Kiksiltä sain näytteen tästä. Sitten Mammuttimarkkinoilta City Marketista pari Lumenen tuotetta. Lumene Hellä kosteuttava kasvovesi, eli tämmönen NS-punainen sarja. Tää on soveltuvainen kuivalle iholle. Ja tää on kosteuttava kasvovesi, mutta on koostumukseltaan vähän semmonen maitomainen. Ja pitää ravistaa ennen käyttöä. Ja tämä palauttaa ihon kosteustasapainon. Ja tämä itse asiassa näyttikin kaupassa vähän enemmän semmoiselta kiinteämmältä. Ja tosiaankin ne oli 6 euroa kappale molemmat. Se toinen oli sitten tämä Lumene puhdas sarja. Tämä on syväpuhdistava kasvovesi ja rasvoittuvalle ja sekaiholle. Nämä ei ole normaaliltakaan hinnaltaan kovin kalliita. Sokoksen verkkokaupassa taas olla siinä alle 9 euron, 8,95 taas olla heillä. Mutta tämä siis viimeistelee ihonpuhdistuksen ja auttaa häivyttämään ihohuokusten näkymistä. Ja auttaa myös vähentämään sitä ihon ylimääräistä öljyisyyttä. Öljytön koostumus sopii rasvaiselle ja sekaiholle. Ja tämä on tosiaankin tämmöistä ihan nestemäistä, niin kuin vesimäistä. Sitten Mammuttimarkkinoilla oli myös Essie tarjouksessa. Ja itselleni on ruvennut nyt tämän Essien Speedsetterin käytön jälkeen lakkaukset pysymään pitempään. Ja nämä oli tarjouksessa 2 kappaletta 20. Normaali hinta taas olla 14,40 kappale. Mutta siinä sai siis yhdistellä niin kuin värilakkoja, hoitolakkoja ja näitä päällyslakkoja ihan haluamansa mukaan. Näitä siis 2 kappaletta.
Sitten Bodyshopilta siellä oli tarjouksessa perussarjan suihkukeelit 2 kappaletta kympillä. Ja perussarjan lisäksi tuolla Joensuun myymälässä oli inkiväärisarjaa. Sitten joulutuotteena oli se vaniljasarja. Ja sitten oli vielä viime kesän sitä kaktuskukkasarjaa. Niin ostin sitten tämän inkiväärisuihkukeelin. Ja toinen suihkukeeli meni sitten kummitytölle synttärilahjaksi. Ja sitten ostin vielä sieltä tämän uutuussarjan Zesty Lemon suihkukeeli. Niistä ei ollutkaan tänä vuonna kuin 3 tuotetta. Ja yksi oli tämä suihkukeeli. Ja tämä oli tarjouksessa, oliko 7,50. Normaalisti Bodyshopin suihkukeelit taitaa olla 8,5 € kappale, jos en väärin muista. Jos tykkäät semmoisista raikkaista, kirpeistä tuoksusta, niin kannattaa käydä tätä nuuhkimassa Bodyshopissa. Sitten viimeisenä on Phil Uniquen tilaus. Tein tämän tilauksen nyt, se oli karkauspäivänä, jos en ihan väärin muista, mutta helmikuun loppupuolella kumminkin. Ja nyt kun on tämä koronajuttu, niin kauppoja on mennyt kiinni. Phil Uniquekin oli rajoittanut toimituksiaan. He ei toimita muun muassa Italiaan enää, mutta tällä hetkellä suurin osa Euroopan maista, niin niihin toimitti ihan normaalisti. Sieltä tilasin Garnierin Ultimate Blends Smoothing Hair Food Coconut and Macadamia hiusnaamion. Ja tämähän on ihan niitä samoja, mitä myydään Suomessakin. Mutta tämä itse asiassa pisti silmään, koska tämä on kookos ja makadamia, mitä ei ainakaan vielä ole Suomessa. Mutta siis ihan perus, mitä ne muutkin täällä meidän myynnissä olevat. Eli voi käyttää hoitoaineena, hiusnaamiona tai sitten jättää niin kuin hiuksiin pieni määrä pituuksiin. Ja niin sitten antaa olla, ei huhdella siinä tapauksessa sitten pois. Mutta tämän ostin. Sitten Elfiltä oli niin hyvä myyntipuhe siellä kuvauksessa, että ostin tämmöisen Water Droplet Balm. Tääkään ei itse asiassa vielä ole korkattu. Tää on ihan vielä tässä omassa pakkauksessakin, kun mulla on nyt käytössä se Garnierin jellynaamio, päivävoide et yövoide kombo. Ja sitten on noita joulukalenterituotteita, niin kunhan se Garnier loppuu, niin sitten ehdottomasti korkkaan tämän, koska tämä oli niin mielenkiintoisen kuulonen. Eli tätä voi käyttää puhtaalle iholle aamuisin tai iltaisin. Ja hierotaan niin kuin ihon. Ja tämä pitäisi muuttua, jos en ihan väärin muista, niin voidemaisesta vesimäiseksi. Niin kuin koostumukseltaan kasvoilla, mikä herätti jo niin kuin oman mielenkiinnon. Täällä on tuommoinen karppi tuossa pakkauksen kannessa, jota itse asiassa alussa vähän säikähdinkin. Ja sitten Phil Uniquelta saa Huda Beautya. Tähän merkin kanssa en ole ihan varma, että kuka sitä saa ostettua, koska eräässä kauneusryhmässä oli, että vaikka oli kirjautunut sisään, niin Huda Beautya ei siellä näkynyt, mutta itselleni se on näkynyt aina kirjautuneena. Mutta jos en ole kirjautuneena sinne sisälle, niin sitten tätä merkkiä ei siellä näy. Ja ostin sieltä tämän Huda Beauty Topaz Obsessions. Tämä on tämmöinen tosi pikkuinen lumiväripaletti. Tässä on peili ja sitten on nuo sävyt. Melkein näyttää tuo vasemman yläranan sävy samalta kuin tuo taustalla oleva tyyny, mutta on siis niin kuin oranssi sävyinen. Kamera vääristää jonkin verran, vaikka on niin kuin luonnonvalo, niin silti se tuo tuommoista omaa sävyä näihin. Ja on siis 5 mattasävyä ja 4 sitten tuommoista shimmeristä sävyä. Ja tämä on tosiaankin pieni paletti. Jokaisen lumivärinapin koko on 1,1 grammaa. Ja sitten sieltä saa valita näytteitä.
Niin, otin sitten tämmöisen, tämä oli Huda Beautyn wishlist, mitä tämä tekee, niin on kirkastaa, antaa terveellistä hehkua, tasoittaa ihon sävyä. Ja tämä oli semmoinen joku kuorinta, entsyymikuorinta. Kyllä tässä on ahahappoja. Sitten löytyy muun muassa papaja- ja ananasentsyymiä. Ja tämä on itse tehty Pohjois-Koreassa vai Etelä-Koreassa. No kumminkin, Koreassa kumminkin tehty tämä naamio. Ja sitten oli tämmöinen pullakkapakkaus. Tämä on DevaCurl One Condition Delight -hoitoaine. Tämä kanssa ihan hauska, mukavan kokoinen niin kuin näytepakkaukseksi. Tässä on 30 milliä ja tämä on niin kuin todella täysi. Ja Fil Uniquella saa tietyn ostoskorin summan ylittävän määrän, niin sitä saa sitten itse valita niitä näytteitä, jos haluaa. Toki pakkoa ei ole, mutta siellä on aina vähän erikoisempia tuotteita. Mutta sellaisia ostoksia tällä kertaa. Nähdään taas seuraavalla videolla. Moi moi!